No niin, oikein hyvää messupäivää kaikille ja kohta alkaa meillä tässä taas jälleen kerran Fashion Team -muotonäytös, merellinen muotinäytös. Ja sitten tiedoksi tuossa tosiaan noin formulaveneet on ollut liikenteessä. Isolla kalustolla on vaikeuksia päästä pois messualueelta, kun nämä torikauppiat ovat nyt niin täyttäneet nämä kulkutiet tästä, että ei tahdo isot autot oikein mahtua tulemaan pois sieltä. Myyntipöydät tukkivat poistumistiet tässä. Kyllä se sieltä juuri ja juuri mahtuu. Eipä jää juuri turhaa tilaa. Historian messu yleisöennätys, eli se on hieno asia. Ollaan tehty jo ennätys siinä, että näillä messuilla on ennätysmäärä näyttelyasettajia yli 150. Se on melkoinen määrä näyttelyasettajia, upea tapahtuma. Ja te arvoisat messuyleisö teette tästä vielä upeamman tapahtuman, kun olette tulleet tänne. Ja nyt annetaan teille hieman kevennystä kesään, eli muotinäytöksen merkeissä. Tervetuloa seuraamaan mallitoimisto Fashion Team Marja Sörlund muotinäytöstä.
Tää video, joo.
Nyt nautitaan Oskarin leikettä ja olutta. Nam nam.
mitä tulevaisuudessa? Tämä on hirveän paljon.